Noin vai. Mä et pappa ymmärrä naisten päälle hevon paskaa. Kuule tämmöset pikkuset, kun niitä voi vääntää vaikka solmua. Mitä enemmän sä niitä väännät, sitä enemmän ne mua rakastaa. Sä oot kutenut tän kanssa. Ei kuulu sulle. Totta jumalauta se kuuluu. Kyllä mulla on oikeus saada tietää, senkä kanssa saat valtsi koko varuskunnan yleisenä huorana. Sä oot tarpeeksi kauan pidänyt mua leikkikannassa. Lukkena, jota sä oot riisunut ja pukenut, jonka kanssa oot leikki. Nyt se riittää. Yksinkertaisimpiinkin ihmisoikeuksiin kuuluu saada elää itse. Kokee itse näillä käsillä ja jaloilla ja päällä ja sydämellä tajuut sen.